No niin, tervetuloa taas tänne meidän Ex Youth Gone Wildin artistihaastatteluun. Mulla on suuri ilo toivottaa tervetulleeksi Memory Remains-niminen yhtye. Ja sieltä, jos mennään nytten kuvan mukaan, niin Johanna laulajatar löytyy vasemmalta, sitten kiipparisti Mikko keskeltä ja Aleksi oikealta. Aleksi on hetkinen kitarassa kiinni, sitä mä en muistanut tänne edes kirjoittaa. Pitääkö paikkaansa? Kyllä joo. No niin, hyvä, mä muistikin oikein. Mutta hei, teitä on, tai Ilkka Pohjalainen on kirjoittanut haastattelussaan teistä, että yksi suomalaisen metallimusiikin tulevaisuuden nimistä löytyy Seinäjoelta. Sen lisäksi YouTube-videoiden alle ilmestyy ihailevia kommentteja Brasiliasta saakka. Spotifyssa meni just 1 000 000 kuuntelua rikki ja Instagramissakin bändillä on aika päräyttävät reilut 6 000 seuraajaa. Nyt jengi käsi sydämelle. Miten teillä on edes aikaa tällaiselle kaltaiselle pienelle podcastille? Kutsu kävi, niin me olemme mielellämme tulemassa. Eihän se vaadi sinänsä mitään niin kuin merittiä, että onko liian tai pieni tai mitään nyt vastaavaa. Että aina on aika haastattelu. Juuri näin. Mahtavaa. Joo, ei semmoisia turhia haastatteluja varmaan ole olemassakaan. Ja kiitos, kun kysyt. ei siinä mitään. Just tuossa, kun tietenkin Facebookia ja Instagramia ja noita muita vähän selailin, niin teillähän on niin kuin kunnon pöhinää tässä jo ennen eikö tämä ole kuitenkin debyyttilevy, joka teiltä on tulossa nyt lokakuussa? Pitää paikkaansa kyllä. Ensimmäinen pitkä soitto, että toki ollaan siis EP-levy tehty aiemmin ja singlejä, mutta että nyt on niin kuin ensimmäinen koko pitkä albumi kyseessä. Kyllä vain. Niin just, ja tämä on se, mitä mä oon kuullut tästä levystä tähän mennessä, niin on erittäin niin kuin mielenkiintoista kamaa, mutta ennen kuin hairahdutaan mihinkään syväanalyyseihin tästä teidän soundista tai genrestä, niin käydään kuuntelemassa teidän viimeisen sinkku Eternal Fame. Onko tällä biisillä tai vaikka se tekovaiheessa jotain, niin kuin, onko täällä joku oma tarina, onko tämä kuinka hyvä käyntikortti esimerkiksi nyt, jos kuulee vaan tämän yhden biisin, niin kuin, tietääkö sitten, että mistä Memory Remainsissa on kyse? No itse asiassa niin kuin musiikillisesti, jos ajattelee, niin tämä on meiltä aika ennen kuulematon kappale. Että kyllä tässä on menty niin kuin raskaampaan suuntaan meidän aiemmassa tuotannosta ja oikeastaan tällä levylläkin voisi ajatella, että kyllä tämä niin kuin raskain on meiltä. Että jos haluaa tietää, mitä Memory Maze on, niin se on muun muassa tätä, että kyllä se ei se aivan kaikkia kerro, sanotaanko näin, että mutta hyvä on avauksena. Ihan varmasti tulee niin kuin sillain, karvat nousee pystyyn ja hiuksekin ehkä. että ilman muuta kannattaa siis siitä ottaa vaan kiinni. Onko täällä biisillä joku tarina? Siis mä tuossa ennen kuin aloiteltiin, niin vitsailin, että tämähän on selkeästi suku Eternal Flame-kappaleelle, mitä se ei siis millään tavalla ole, mutta onko tällä jotain tarinaa niin kuin biisin takana kummemmin vai lähdetäänkö vaan kuuntelemaan? No siis musiikillisesti se on tarina ihan siitä, että tämä oli niin kuin ensimmäinen biisi tälle levylle, mikä syntyi sävellyksenä. Että tässä niin kuin haluttiin nimenomaan mennä vähän toisenlaiseen suuntaan, mitä aiemmat biisit. Että se on niin kuin sävellyksen kannalta, mutta tarinaskin sitten varmaan oli. No joo, siis tämä on tavallaan biisi. Tämä on tavallaan biisi nykyajasta ja siitä niin kuin näkyvillä olosta ja tavallaan, että se ikinä ei voi tietää, että mikä on se totuus kaiken sen visuaalisuuden takana. Niin jollakin tasolla ehkä tämä oli myös siihen niin kuin albumia ajatellen niin sisällön kannalta merkittävä biisi, että lähti ohjaamaan myös niitä muita kappaleita jonkin verran, että mihin suuntaan sitten ne tekstit menee. Eli syntyykö tämän kappaleen tekstit sitten, ymmärränkö mä oikein, että ikään kuin vähän niin kuin muita aiemmin tai alkuvaiheessa, onko tämä koko kappale ikään kuin siinä enempi alkuvaiheessa syntynyt vai? No tämä tavallaan ehkä mä aloitin sen
työstämisen silloin alkuun, mutta tämä oli myös pisimpään mun pöydällä. Tämä on ehkä sellainen kaikista kauiten työstetty kappale, ainakin noiden tekstien osalta. Se oli varmaan se idea oli ensimmäisenä, tämän biisin idea niin kuin olemassa, mutta sitten tosiaan niin kuin se, että muut saattoi syntyä siinä sen idean ollessa yhtä aikaa, mutta sitten tämä niin kuin tuli valmiiksi ehkä vasta sitten niin kuin näiden jälkeen. Mutta että niin. Kyllä. Ja varmaan tästä biisistä on kuitenkin puhuttu jo aivan levyn alkuvaiheesta lähtien, että tämä tulee olemaan se yksi sinkkubiisi kuitenkin. Joo. Kyllä. Teitte hyvä biisi. Kolmas single. Niin, jos teitte hyvä biisi aluksi ja sitten oli pakko tehdä lisää. Tuota. Näin. Okei, käydään kuuntelemassa tosiaan Memory Mainsin kappale Eternal Fame. All right, siinä siis Memory Mains ja Eternal Fame. Teidän esittelytekstissänne puhutaan siitä, mitä vaikutteiden kaiut toki musassa kuuluvat, mutta tuotte skeneen kuitenkin jotain uutta luovaa ja freesiä. Mitä tämmöiset tuomanne uudet tuulahdukset niin, nyt näin niin kuin omasta mielestänne on? Niin kuin
rockimusiikissa ja metallimusiikissa on kyllä genrejä sekoiteltu iät ja ajat, että se ei nyt sinänsä ole uutta tai freshia, mutta kyllä niinku, mun on niinku vaikea keksiä suoranaista niinku edeltäjää, joka olisi tehnyt samanlaista soundia kuin meillä on nyt. Että on monia vaikutteita totta kai saatu ja ne saattaa niinku kuullakin siinä meidän musassa, mutta se niinku kokonaissoundi, mikä meillä on, niin siellä on jotenkin sellainen tietynlainen memo-soundi, joka niinku, mä en vaan keksi sellaista niinku täysin samanlaista. Että siellä on ne elementit niinku yhdistynyt omanlaisella taijalla. Että kyllä se, niinku, se on monien asioiden summa ja sitä on vaikea niinku kertoa yksilitteisesti ehkä. Joo, siellä on sitä synaa ja siellä on sitä kitararokkia ja sitten siellä on myös sitä diskobiittejä ja kaikkia. Vähän ehkä semmoisia joitakin ihmisiä jopa ärsyttäviä elementtejä. Niin ja siitä me nautitaan. Keskenään kyllä. Vähän vinksahtanutta pitää olla aina. No se, joo, se on oikeasti ihan kiva juttu, jos sieltä tulee kommenttia, niin kuin, joka on vähän sellaista ärsyyntynyttä ja, tai että niin kuin, genren kanssa ollaan hirveän tarkkoja ja sitten meidän oma on vaikea sinne genren sisään laittaa, niin aivan sama meille, mutta me nautitaan siitä keskustelusta, jos tällaista joku jaksaa käydä, niin se on ihan hauskaa seurata. Joo, ehkä mulla itse asiassa täällä yhtenä kysymyksenä, että just tähän musiikkityyliin liittyen, että jos sattuisikin olemaan tämmöinen niin kuin tyylisuunnan osalta niin kuin puristi, niin tähän bändi ei varmaan kaipaisi laisinkaan soittamaan. Mutta vai onko tässä sitten saattanut käydä niin, että joku bändin jäsen on ihan vain jyrätty täysin musamaun tiimoilta? Vai siis kaikki epäilemättä siis niin kuin allekirjoittaa tämän sellaisena kuin se on, eikö niin? Joo. Kyllä se näin. Kyllä se näin on ja me kuunnellaan niin kuin jokainen meistä omanlaista musiikkia totta kai ja meillä on paljon sellaisia iltamiakin, joissa me käydään jokaisen niin kuin tällaisia lempiartisteja, mutta sitten myös niin kuin guilty pleasures meininkiä, että niin kuin, mitä ei kehtaa myöntää, että kuuntelee, niin ne on niin kuin kaikista antoisimpia hetkiä ja niistä saadaan ammennettua paljon vaikutteita sitten meidänkin biiseihin. Se on meissä hienoa, että pystytään puhumaan tämmöisistä salaisuuksista. Eli toisin sanoen basisti ja rumpali eivät tästä haastattelusta nyt puutu mistään varsinaisesta syystä, vaan joo, tällä kertaa paska musiikkimaku. Joo, okei. Elikkä siis kertokaa vähän, miten noita ihan kappaleet syntyy. Et niinku selkeästi Johannalla on toi niinku lyriikkapuoli, mutta mitäs toi koko muu homma sitten ikään kuin tulee läjään? No aiemmin, varmaan niinku ennen tätä levyä, niin se on ollut paljon sitä, että mulla kun olen synisti tässä bändissä ja synästä nyt on muodostunut meidän soundille sellainen aika olennainen niin kuin tekijä, niin ne on syntynyt sillain mun synäjammailujen ehkä kautta ja sitten ollaan porukalla niitä biisejä sitten soviteltu ihan sellaiseen niin kuin bändimuotoon loppupeleissä. Mutta tämän levyn myötä musta tuntuu, että nyt on toki niin kuin multa tullut paljon noita sävellyksiä, mutta myös on sitten muutkin osallistunut siihen hommaan, että siellä on kyllä kaikilta nyt tälle levylle tullut sävellyksiä. Mä luulen, että se syntyy sillä tavalla, että meistä jokainen niitä vähän kotona hahmottelee itsekseen ensiksi ja sitten kun se alkaa saamaan se biisi sellaisen muodon, että se olisi esittämiskelpoinen muille, niin sitten se kuunnellaan ja vähän tuumaan, että mihinkä suuntaan tätä voisi viedä ja keskustellaan ehkä siitä ylipäätään niin kuin rakenteesta ja soundi-maailmasta, että lähdetäänkö raskaaseen vai kevyen tatsiin. Ja sitten lähdetään sovittamaan sitä ja pyöritellään, palotellaan keskenämme. Ja totta kai, kun meitä viisi tässä on, niin tämä sovitustyö saattaa joskus olla hyvin ajallisesti pitkäkin, että kun niitä ideoita pyöritellään siinä, mutta se on toki sen arvoistakin, että se muotoutuu sitten parhaaksi mahdolliseksi. Mutta sä et ole semmoinen niinku, Kerkko Koskismainen pianodiktaattori, joka on sitten kirjoittanut jokaisen niinku, noin omat
sovituksensa jokaiselle soittimelle jo valmiiksi, vaan esimerkiksi Aleksi on sitten, että jaaha, tässä mennään D-mollissa, niin mähän viritän mun kitara alavireensä ja täältä lähtee riffiin, vai miten se toimii? Musta tuntuu, että jos olen tehnyt kitarasovituksen, niin siinä saattaa tulla kommentti, että eikös tämä sovitus ollut jo edellisessä biisissä. Tämä voisi mennä vähän erilailla tällä kertaa. Jokainen taitaa aika hyvin sovittaa oman tonttiinsa. Joo. Kyllä sinne löytyy just niitä nyansseja, varsinkin, että se, niin kuin onneksi kun tässä nyt tehdään rockimusiikkia, missä niin kuin live-soitto on aika olennainen juttu, niin se live-tatsi tulee sitä kautta, että se soittaja itse sitä soitintaan soittaa omalla tavallaan, niin se tuo siihen sitä tarvitsevaa nyanssia, mikä taas sitten voisi puuttua, jos yksi ihminen soittaisi niitä samoja soittimia joka kerralla samalla tavalla. Niin. Kyllä, kyllä. No siis keikoista puheen ollen, toihan on ihan mielenkiintoinen juttu, kun tosiaan te olette ehtineet jo jonkinnäköistä Euroopan kiertuetta ja provinssissakin esiintyy, niin ja siis käsittääkseni nyt ilmeisesti korkeintaan tämän yhden, oliko se sitten EP-muotoinen se edellinen levy, niin sen puitteissa. Mutta kertokaa, miten te nyt tuonne Euroopan turuille päädyitte vaikka ensiksi? Se oli monien asioiden summa, että me oltiin sinne haaveiltu menevämme jo pidempäänkin, ja lähdettiin sitä joskus jo hyvin aiemminkin jo suunnittelemaan, mutta sitten siinä on ollut aikatauluongelmia kenties tai sitten ylipäätään matkustamiseen liittyviä tämmöisiä järjestelykysymyksiä. Tuossa sitten viime keväänä, siis 2019, niin siihen kiertueeseen me saatiin oikeastaan todella hyvä yhtye, toveri siihen rinnalle, jonka kanssa me sitten tämmöinen kiertue todellakin tehtiin, ja he ovat siis Helsingistä kotoisin ja me täältä Pohjanmaalta, ja lähdimme sitten kahdella pakettiautolla tuonne Lahden ylitse Tallinnaan, ja siitä sitten 7 keikkaa tehtiin Euroopan maissa siten, että kauin oli Unkari ja sieltä takaisin sitten, ja sehän oli reissun oikein antoisa. Joo, ja tätä oli siis toteuttavassa 2 kulttuurituottaja-opiskelijaa, niin kun, jotka hoiti pitkälti niin kun ne käytännön järjestelyt. Eli Mäntysen Teemo ja Ekolan Niko oli sitä toteuttamassa sitten yhdessä näiden bändien kanssa. Okei, no sehän kuulostaa siltä, että olette ajanut sen yhden pitkän maantien sieltä niin kuin Tallinnasta. Joo, ei siellä hirveästi vaihtoehtoja ole. Okei, mutta onhan tosi nastaa, että siinä on, siis oliko nämä opiskelijoita, ymmärsin mä oikein, jotka ikään kuin... Joo, kyllä, kulttuurituotannon opiskelijoita. Joo, joo. Mutta sehän on tosi nastaa, että olette semmoiseen päässeet mukaan. Ja järkkäsikö nämä sitten teidät kanssa sinne provinssiin, vai mikä kuvio se oli? Provinssi oli ihan meidän itse myymä niin sanotusti, eli tarjouspyyntöön me vastattiin sitten myöntävästi lopulta, mikä oli hieno juttu. Ei siinä paljon unta tullut sinä yönä, kun luki viestin, että joo, että tulkaa vaan. Joo, eikö tässä... Huikea keikka. Niin just. Tässä kysyisin siis senkin takia, kun tässä lähetyksessä itse asiassa tuon Ilosaarirokin tuon vastaavan tuottajan kanssa, Petri Variksen kanssa, juteltiin myös pitkät tovit, niin hänellä oli myös niinku tämmöisiä sanotaanko niinku ohjeita ja niin kuin, järkeviä odotuksia bändeille tällaisille festareille pääsemisen suhteen, niin hän oli enemmän sitä mieltä, että ehkä kannattaa niin kuin hyvien keikkojen kautta ja sitten sana kiiriin ja tolleen, että ei kannata välttämättä sähköpostiin lähetellä, mutta ilmeisesti, tai en mä tiedä, ehkä teillä oli myös sitten tietenkin, kun olette paikallinen bändi, niin sitten niin kuin festarilla on enemmän kiinnostusta varmaan sitten teitä ottaa senkin ikään kuin varjolla mukaan, vai miten se meni? No varmaan, mä luulen, että osaksi myös sekin, että meille selkeästi, niin toivottavasti näkyy se, että tehdään niin kuin tosissaan tätä hommaa, että en mä nyt tiedä ainakaan, että kovin moni autotallibändi lähti Eurooppaan esimerkiksi soittelemaan, että
se, että jos me nyt sinne asti päästään omin voimin, niin vähän niin kuin toki avuinkin, mutta että ollaan valmiita niin kuin menemään maailmalle, niin ehkä se näyttää siltä, että ollaan niin kuin valmiita myös muuhunkin, kuten provinssirokkiinkin. Joo, ja itse asiassa provinssista tuli hyväksyvis posti sen jälkeen, kun me oltiin julkistettu tämä Euroopan kiertue, että ehkä ne oli jollain lailla kytköksissä toisiinsa, en tiedä. Kai ne ajattelee, että noi on niin pimeitä, kun ne lähtee yhtäkkiä Eurooppaan, niin otetaan ne nyt tänne. Ei siis sehän... Nää on näin. Joo, noi legendaariset Euroopan kiertueet tuolla pakun kyydissä, niin nehän just siinä... ikään kuin otetaan selvää bändin kuin bändin siitä kestämiskyvystä, sietämiskyvystä toisensa kohtaan ja muutenkin semmoisesta terveestä hulluudesta, jota varmaan kaivataan tämmöisiin, tai no siis bändinä toimimiseen, näin. Kyllä se näin justiin. Joo, kyllä siellä melkein asuttiin siellä pakussa ja parhaimmillaan vissiin ajettiin 21 tuntia putkeen, että... Itävallasta Latviaa. Niin. Oi, hyvä luoja. Okay. No, mutta se on oikea meininki. Toivottavasti siinä sitten joku saa jotain untakin siinä välissä. Se on aika pitkä rupeama. Joo, kyllä siellä suurimmaksi osaksi nukuttiin kyllä. Kuskikin välillä. Mutta ei siitä siis tässä yhteydessä enempää, mutta että tulee virkavalta vielä, ei puuttumaan näin. Hei, mutta siis keikkojahan nyt on, hetken, oliko se Battle Beastin kanssa, nyt mulla on se hukassa se päivämäärä, oliko se joulukuussa vai milloin se oli se? Joo, joulukuun 5. päivä Rytmikorjaamolla ja Battle Beast on pääesiintyjänä siellä. Niin just, onko tämä tavallaan, niinku, sehän käsittääkseni teidän tällä hetkellä ainoa tällä hetkellä kalenterissa oleva keikka, mikä on tietenkin niinku, koronat tähän mukaan laskeen, niin varsin ymmärrettävä seikka, mutta ajatteko te ikään kuin pitää sitä jonkinnäköisenä levyjulkkarikeikkana sitten kans, vai onko se ihan semmoinen niinku, perus Memory Main Show? Joo, keikkojen suhteen se on todellakin ainoa tuleva keikka, ja täytyy sanoa, että on ehkä meilläkin sillai, ei voi puhua motivaatiosta, mutta että sellainen pieni varautuminen siihen, että lähdetäänkö edes sopimaan niin kuin enempää keikkoja, koska se on ikävämpää lähteä niitä perumaan tässä kohtaa, ja niin kuin, nyt tuntuu, että on parempi vain, että otetaan ne keikat, mitä sattuu meille nyt ehkä tulemaan, mutta ei lähdetä aktiivisesti nyt niinkään hakemaan, koska se tuntuu olevan nyt järkevä siirto tässä kohtaa, että se on tosiaankin ikävämpi lähteä sitten perumaan niitä. Mutta joo, se levyjulkkariasia, niin siihen meillä on ihan taas sitten oma kuvionsa, että meillä on siinä levyn julkaisupäivää edeltävänä iltana, niin järjestämme siis striimin, jossa voi osallistua meidän kanssa kuuntelemaan tämän levyn päivää ennakkoon, ja me vähän siinä yhteydessä saatamme vähän kertoa siitä levyprosessista ja niistä biiseistä, niin tämä on se levyn julkkarin niin kuin varsinainen show. Niin just, eli sen verran täytyy vielä sanoa, niin sen verran täytyy sanoa vielä siihen Rytmikorjaamon keikkaan liittyen, että kyllä se tavallaan nyt kun meillä on toi albumi tulossa, niin ollaan tässä työstetty sitä, että olisi jonkin millainen Memory Mainsin uusi tuleminen tällä keikalla. Niin, joo, totta kai, kyllä. Niin tavallaan sit se on ehkä semmoinen live-veto, mikä on tuohon albumiin liittyen niin kuin semmoinen keskeinen. Okei, mutta tämä niin kuin varsinainen ensi kuussa tapahtuva levyjulkkari tapahtuu tämmöisellä niin kuin sosiaalisen median puolella. Onko sitä, siis millä kanavalla tämä tulee? Sitten on sitä Facebook-hommia vai Instagram-hommia vai mistä sitten pääsee teidän NS-levyjulkkareita seuraamaan? Joo, siis tämä on YouTube-kanavalla näkyy tämä. Ja toki sinne siis linkit löytyy jokaisesta sosiaalisen median kanavasta. Että ei muuta kuin klikata, ja YouTube nyt on alustana sillä lailla kiva, että se ei vaadi rekisteröitymistä sen kummemmin, että sinne vain kuuntelemaan, jos
löytyy internetyhteys ja nettiselain. Se on sillä aikana. Kyllä, kyllä. No siis itse asiassa YouTubesta puheen ollen, mä en muista nyt enää minkä video alta mä löysin niin kuin Brasiliasta olevan kommentin, että on täydellistä workout-musaa salille. Ja tuli itse asiassa, niin joo, itse asiassa varmaan just se, totta. Mutta siis just kun puhuitte tuosta niin kuin Euroopan kiertoistakin, niin luulisin, että just niin kuin Saksassa tämmöinen kama myös niin kuin tippuisi ihan kyvällä. Siellä on niin kuin Rammsteinit ja muut tuntien, niin tavallaan siellä on niin kuin ns. Samanlaisia niin kuin samanlaista musiikkifilosofiaa siinä takana, mutta teillähän on niin kuin oikeasti niin kuin bändiksi, joka ei ole vielä julkaissut edes debyyttikiekkoansa, niin kuin ihaltava määrä faneja niin kuin sekä Instagramissa oli muistaakseni vähän reilu 6000 ja YouTube-katselujakin on niin kuin per video kymmeniä tuhansia. Ja tosiaan se Spotify-miljoonakin meni tuossa jo rikki ennen niin kuin ekaa debiuttialbumia. Mitä ihmeen sometohtoreita te olette, että tässä olette onnistuneet? Kyllä se on kovan työn ja tuskan takana ne luvut kyllä, että ihan tietoisesti on pyritty aina kehittymään ja kehittämään itseä ja ottamaan selvää asioista, että on niin kuin päästy niihin lukemiin ja tosiaankin niin, että meidän jutut tavoittaisi mahdollisimman paljon ihmisiä, mutta on se uskallinen taival, että aina voi parantaa kyllä vieläkin enemmän. Niin siis, joo. Niin. Joo, sitä niin kuin helposti voi olettaa. Siis en tiedä, että bändi laittaa biisin nettiin ja sitten odottaa, että jotain tapahtuu. Että se ei niin kuin, me emme toimi niin, että kyllä siellä todellakin, niin kuin Aleksi sanoi, että on kovaa työtä takana. Että se ei riitä, että vaan biisi on netissä. Että se ei, niin kuin, se ei tuo niitä lukuja. Eikä riitä edes se, että biisi olisi tosi hyvä. Niin, se just näin. Joo. Tarjontaa on paljon ja kuulijat täytyy sieltä jostakin onkia, että kyllä se. Joo, siis tässä lähetyksessä, mä en tiedä, onko teillä Riasa-niminen bändi tuttu, sehän on samasta kaupungista totta. On. Selkeästi olla. On. Okei, ei, mutta no niin. Asiaa. Kyseiset bändistä Molli oli mulla tuossa just haastattelussa varmaan yli viikko sitten, niin heidän bändihän oli sitten tavallaan päätynyt vähän toiseen ratkaisuun, että sitten ne oli päättänyt ottaa siihen sen Ginger Vine Managementin niin kuin hoitamaan vähän niitä ikään kuin noita pressijuttuja ja tolleen. Mutta niin kuin, jos mä nyt oon ymmärtänyt oikein, niin teillähän ei ole näitä kahta niin kuin kulttuurituotannon opiskelijaa lukuun ottamatta niin ollut niin kuin muita ikään kuin taustapirruja tässä mukana, vaan tosiaan niin kuin kaikki omilla hanttihommilla vai? Siis kyllä meillä on niin kuin promoottoreita ja markkinoijia, yhteistyökumppaneita, totta kai, mutta ne on niin kuin osa sitä kokonaisuutta. Että en mä näe niitä niin kuin sellaisena, se on niin kuin juurikin sitä, mitä me tällä työllä haetaan, että löydetään ne oikeat yhteistyökumppanit. Ja se on niin kuin, mun mielestä kuuluukin tähän bisnekseen, että niitä löytyy. Että emme ole tietenkään niin kuin ihan 24/7, että siinä pitää nukkuakin välillä, niin tarvitaan apuakin kyllä, ihan totta kai. Ja siis se, mitä bändit aina sanoo, että niin jossain vaiheessa pitää kerätä kirjoittaa myös ne kaikki biisit, että kaikkea. Nimenomaan. Joo, kyllä tästä hommaa kyllä löytyy. Niin just, mutta te olette ikään kuin, olette sitten ottanut ikään kuin jokaiselle sinkulle niin kuin miettinyt, että hei, tässä voisi olla kiva, että niin kuin tässä jeesaisi joku, en mä tiedä, somen kanssa tai niin kuin, ja siis nyt ei puhuta ollenkaan noista niin kuin videoista, niitä se on varmaan kaikille selkeä, että niissä on yleensä joku ohjaamassa ja leikkaamassa ja tolleen, mutta nämä on niin kuin, tai tässä kun niin kuin Suomen pienet bändit podcastissa ollaan, niin varmaan teillä on myös niin kuin siinä mielessä mielenkiintoisia viisauksia tarjottavana niin kuin bändeille, joilla ei ole esimerkiksi vielä 6000 Instagram-seuraa ja joiden biisi saa julkaisupäivänä 10 kuuntelua Spotifyssa sen 100 tai 1000 sijaan. Kyllä, tässä täytyy niin kuin sillä lailla ajatella, että
Niin se on se meidän ensimmäinen biisi juurikin saanut sen 10 kuuntelua, että niin kun, se on vaan sitkeyttä ja että halu mennä eteenpäin. Että kyllä mekin olemme aloittaneet sieltä nollasta ihan täysin, että tiedämme sen vaikeuden siinä alussa, mutta se on vaan jatkuvaa rummuttamista. Joo, ja ei varmaan ole mitään semmoista selkeää pro-tippiä kyllä muille bändeille, että kyllä se on niin miljoonan pikkuasian summa, että ei ole niin kuin mitään semmoista tiettyä väylää, mikä nyt sitten osu kultasuoneen. Kyllä se on se monen asian summa kyllä. Niin mä luulen, että se on myös niin kuin, ehkä monella bändillä tavallaan se, että sit päättää myös tietyssä mielessä, että hei, että koska me halutaan nyt keskittyä tähän juttuun tai meistä kukaan ei osaa selkeästikään tätä tärkeätä asiaa ollenkaan, niin voisiko tämän jotenkin ulkoistaa jollekin muulle ja sitten ikään kuin vähän niin kuin sen kautta lähteä sitä rakentamaan. Joo, kyllähän niitä maksullisia palveluja tietysti löytyy vaikka ja kuinka, että varsinkin pieniä ihmisiä, jotka haluaa rahastaa bändeillä, mutta niin se, että kuinka sieltä löytyy sitten ne oikeanlaiset ja hyvät, niin se on sitten kysymysmerkki meille kaikille, että se ei selviä kuin kokeilemalla. Näinpä. Hei, mä tiedän, että Aleksilla rupeaa vähitellen polttelemaan jaloissa, niin otetaan tähän vähitellen ikään kuin tätä vikaa kysymystä eetteriin, eli tuossa olisi tosiaan lokakuussa ilmestymässä tämä debyytti pitkä soittokiekko The Cost of Greatness, ja siitä mä pyysin tuossa aluksi teitä miettimään jonkun biisin, joka olisi semmoinen kiva vastakappale tälle meidän kuulemalle Eternal Fameille. Tai itse asiassa niinku ikään kuin sen Eternal Fame-biisin lisäksi semmoinen, josta sitten saisi niinku kahden biisin kautta ja semmoisen mahdollisesti varsin hyvän kuvan bändin touhuista. Jos ajattelee, siellä olisi se viimeinen kyllä. Siis uusia biisejä vai vanhoja biisejä? Niin, kyllä. Ystävän Riesa-yhtyeestä esimerkiksi teki silleen, että niillä soi, tämähän oli heillä joku vielä niin satuaiheinen konseptialbumi, niin sitten alussa soi ykkösbiisi ja lopussa viimeinen, mutta en tiedä, haluatteko sitten tehdä samoin vai? Kolli varmaan tykkäsi siitä, että me voidaan varmaan ajatella vähän samalla lailla. Joo. Jos sä vastaanotat uusia biisejä, niin voidaan me laittaa sulle se viimeinen päätösbiisi sieltä tulemahan. Niin. Eli The Ghost of Greatness, siis nimikkobiisi. No mutta sehän on erittäin hyvä. Liittyykö tähän biisiin jotain semmoista kivaa taustatarinaa? Tai itse asiassa, niinku, miten te päädyitte niinku, levyn nimeksi tuohon ja niinku, onko tämä kappale jotenkin niinku, sitten täydellinen Memory Mains-ralli? Tämä kappale on sellainen, että kun levyä lähdettiin tekemään, niin oli ajatuksissa jo, että olisi kiva, jos levyllä olisi selkeästi muita biisejä eroava rakenne. Ja tämä kyseinen biisi on sitä. Tämä on melko pitkä kappale, mutta ei mikään liian pitkä tietenkään, vaan siis ihan, jos ajattelee niinku muita biisejä, niin niihin verran. Ja tässä on monta eri osiota. Tämä on joidenkin kuvauksien mukaan tietynlainen syntikkasinfonia, ja mä tykkään sitä termistä hirveästi. Se jotenkin kuvaa tätä biisiä aika lailla, että siellä kyllä tulee sitä soitinta oikeinkin kivalla maulla. Ja on hyvin erilainen taas Eternal Fame-kappaleeseen verrattuna. Kerros vähän teksteistä, onko siinä jotain, niin kuin, tai onko siinä jotain niin kuin, ikään kuin semmoista koukkuvaa, onko se vaan niin kuin biisin nimi, joka oli niin hyvä, että se oli pakko laittaa levynkin nimeksi vai? No siis siinä sanotaan, että mennään aika paljon tunne edellä, että siinä on se pikkuhiljaa kasvatetaan sitä fiilistä ja sitä tarinaa, toki jokainen tekee oman tulkintaansa, mutta mulla oli vähän semmoinen näkemys nyt tavallaan liittyen tähän, mitä puhuttiinkin tuossa siitä kovasta työstä, mitä on tehty ja muuta, niin
siinä tavallaan käydään läpi se The Cost of Greatness. Jokainen voi tulkita se sitten omalla tavallaan. No siis tämähän on ihan mahtavaa, tämä haastattelu hoitaa nämä kaikki draaman kaarensa ihan niin kuin itsestään tässä. Mulla ei tarvitse selostaa tähän enää mitään muuta. Hei, paljon kiitoksia Johanna, Mikko ja Aleksi Memory Mains -yhtyeestä. Käydään kuuntelemassa teidän pian ilmestyvän debyyttikiekkonne nimikkobiisi. Tämä on siis Memory Mains ja The Cost of Greatness.